Hei, mä tuun nyt kertoa teille jotain sellaista, mitä kestotaivutusbrändikään ei kerro teille. Ja tää on yksi isoin syy, minkä takia ne kestotaivutukset epäonnistuu. Jos tää on semmonen video, joka sua kiinnostaa, niin kannattaa katsoa ihan loppuun asti ja kannattaa vielä kaiken lisäksi tallentaa tää itsellesi. Mitkä 3 asiaa meillä on kerrottu, että vaikuttaa siihen, kuinka pitkä taivutusaineiden vaikutusaika täytyy olla. Sehän on toi ripsien kunto ja paksuus. Meillä on noin 3 eri paksusta ripseä. Löytyy semmonen ohkanen, normaali ja sit paksu. Ja tietysti niistä väleistä vähän välimalleja. Karvan kunnon ja paksuuden lisäksi tulee ottaa muutama muukin asia huomioon. Ensimmäinen on se, että riippuu tietysti tosi paljon, mitä liimaa käyttää ja kuinka paljon sitä liimaa käyttää. On ihan eri asia tehdä taivutusta niin, että käyttää perinteistä lash lift-liimaa, kun että käyttää glue balmia. Balmissa yleensä on vähän pidemmät vaikutusajat, eli niitä vaikutusaikoja on hyvä lisätä noin 20%. Mikä pitää myös ottaa huomioon sitten perinteisen liiman kanssa on se, että kuinka paljon sitä liimaa siinä on ja missä kohtaa se liima on. Onko siinä ripsien päällä hirveellä liimaa, koska mitä enemmän siinä on liimaa, niin sitä kauemmin niillä aineilla kestää mennä sen liiman läpi ennen kuin ne menee itse sinne ripseen. Sitten toinen, eli minkä lämpöinen sun työhuone on. Jos sun työhuoneessa on hirveän kylmä, niin sehän tietysti vaikuttaa niin, että meidän vaikutusajat pitenee, kun tehdään taivutusta. Jos sulla on taas tosi lämmin huone, silloin tietysti pitää vähentää vaikutusaikoja. Se, kuinka paljon sun pitää joko nostaa tai laskea sitä vaikutusaikaa, riippuu sitten tosiaan ihan siitä, kuinka paljon enemmän tai vähemmän sitä lämpöä on suhteessa siihen optimaaliseen aikaan. 3. meillä on tämä ripsen kunto. Mitä ei ehkä tule ajatelleeksi on se, että minkä värinen se karva on. Sillä nimittäin on tosi iso ero, onko ne ripset blondit, ruskeat, mustat tai punaiset. Jos kaikki nämä kohdat, mitä mä nyt tässä listasin, ei ole kunnossa, niin silloin iso todennäköisyys on, että se taivutus ei onnistu kunnolla tai että tekee vahinkoa niille asiakkaan ripsille.